Tervetuloa Suomi DH-pariin. Ensimmäinen osakilpailu ja Mustavuoressa ollaan. Mä sain rataoppaakseni Arto Piiraisen, joka on täällä ollut vissiin aika hyvän kasapäiviä rakentelemassa. Muutaman tunnin. Ja sä oot silloin oikea kaveri näyttää paikkoja. Mitäs kaikkea jännää te kisaradalle? Siellä on sit kaikkea jännää. Motopatteja en tehnyt, kun Visa kielsi. Vitsi, ne on perseestä. Mä kirosin niitä just Mialakan videolle, että kuka näistä tykkää. Mä olisin tehnyt ihan vittuulliset motopatit, mutta Visa kielsi. Ei saanut kuulemaan olla. Kiitos Visalle. Alright, lähdetäänkö me katsomaan rataa? Siellä on wallridea ja kaikkea. Tänään on tosiaan lauantai, harjoituspäivä. Ja huomenna aamulla sitten tullaan vielä aamuvarhaisella kävelemään rata läpi. Ja sen jälkeen päästään kisaamaan. Ensimmäinen lasku kisaradalle otettiin melkein kävelyvauhtia ja nähtävyyksien luokse pysähdellen. Voi morjens. Tässä on sitten eka ei-kuumotuskohta. Täältä saa ehkä perspektiiviä tähän. Hitaampien reenivuoro. Pitäisikö toi nyt rullata sitten tosta? No ei se siitä parane odottamallakaan, eiks niin? Joo. Eipä siinä muuta kuin, että on helppo vetää tonne pitkäksi, jos on ready. Nyt mennään. Voi vittu. Okei. Hei, ei se ei mennyt noin. Ensivaikutelma oli aika tyly, rata oli jyrkkä, tekninen ja melkein pelkkää liukasta irtohiekkaa ja soraa. Vittu, mä en niinku odottanut ollenkaan, että sä meet niinku siitä. Mä jotenkin katsoin, että joo, mennään tonne, sit se yllättäen tiputtaa nyt siitä. Olisin, että joha, no se on sit. Sitten siinä on linjavalintana dropata tosta tonne sisään. Joo. Tai ajaa ulkoa. Käytännössä tossa ei oo mitään ihmeellistä, mutta tällä vauhdilla ei suoraan mene enää näkyy. Joo. Alright. Joo, tosta se menis, mutta siihen tarvitsee pikkusen enemmän vauhtia kuin tän. Mä löysin tosiaan fellow YouTuberin täältä pelkäämään mun kanssa. Moikka! Kukas sä oot? Mä oon Amma. Nonni, ottakaa Amman kanava kans seurantaa. Mä pistän linkin tohon. Miltä tää näyttää tähän mennessä? Aivan kauhea. Aivan kauhea. Uskallaanko mä huomenna enää edes tulla tänne? Älä oo tommonen. Hyvin se menee. Jep. Mennään ihmettelee lisää. Näin on. Tässä on hyvin tää päivä aikaa reenata. Joo. Joo, mulla on pari kaveria, jotka tulee huomenna vasta paikalle. Mä vähän säälin niitä kyllä jo etukäteen. Janne ison dropin kautta.
Sopii se mulle. Onks isos ropis jotain, mitä pitäisi tietää? Nyt paljon isompi. Ai se on paljon isompi. Joo, ja sitten siinä perässä on se lautahyppyrikäppi, jota minäkään en ole vetänyt. Noniin. Sillain, katsotaan miten se menee. Seuraavaksi oli yritettävä saada rata suoritettua yhteen soittoon ylhäältä alas. Alright, rata on nyt kuumoteltu läpi muutamaan kertaan. Se on kiitettävä haastava. Ei oo mikään rallattelupätkä. Kyllä sitä voi rallatella. Niin no joo, meikäläinen ei voi rallatella. Täällä on kyllä tyyppejä, jotka varmasti voi. Mutta kerro nyt ensin, että miten Mustis yleensäkin ilmoittautuu olemaan yksi osa kilpailuista. Koska Visa halusi. Koska Visa halusi? Joo. Siis sillä tavalla. Sehän oli selvä homma. Mustiksessa on ajettu aiemminkin TH-kilpailua. Ja useampi tietää, että täällä on todella jyrkkää. Täällä on niin kuin suhteessa moneen Suomen paikkaan. Ja sitten tuolla haastavaa luonnollista kivikkoa ja sellaista hyvää DH-pätkää. Niin Visa kysyi silloin viime kauden päätteeksi, että halutaanko järjestää kisaa. Ja mä olin jo itse miettinyt silloin, että puhutaan Visalle siitä, että kun saadaan bikeparkkitoiminta käyntiin, niin sitten järjestetään kisat. Ja haluttiin olla eka paikka, koska tiedettiin, että tämä paikka kuivaa ja sulaa. Mutta siis meillähän oli selvä suunnitelma jo viime vuonna silloin loppuvuodesta, että mistä se rata tulee suunnilleen menemään. Ja sille tehtiin sitten pohjat, oli ajateltuna ja sitten ruvettiin tekemään. Alright, ja sitten on vedetty pitkää päivää. Ei toi ihan vahingossa kuitenkaan syntynyt. Ei ole ihan vahingossa syntynyt, että pisimmät päivät on 13 tuntia, mitä mä oon täällä tehnyt itsekseni ja muutamien ihmisten avustuksella. Mikä tässä on ollut isoin homma? Täällä on sekä isoja lautarakennelmia tehty useampia, että varmasti siirretty maata. Isoin homma on ollut motivoida ihmiset tulemaan rakentamaan. Se on ollut kaikkein vaikeinta. Vaihtanut useampaan kertaan isompaan raippaan ja isompaa porkkanaa kepinnenä. Mutta siis ei tossa ole ollut oikein niin kuin mitään vaikeinta. Museovirasto oli yksi isoin, koska meillä on ne suojellut ensimmäisen maailmansodan juoksuhaudat. Et se oli sellainen, että sen kanssa kun päästiin sopuun, että mitä saadaan tehdä, se meni tosi hyvässä hengessä se kaikki sopiminen. Ja ensi vuodelle on muun muassa sovittu, että tehdään piirustukset silloista juoksuhaudan yli ja haetaan siihen luvat museovirastolta ja tällainen. Saataisiin laajempaa reittiä sieltäkin tehtyä. Tuliko tuosta semmoinen, mitä sulla oli visioja? Suunnilleen. Muutama juttu tuossa lopussa on sellainen, että haluaisi tehdä vähän eri tavalla, mutta se ei ole mahdollista. Oikeastaan sitten vasta kun tullaan tänne loppurinteeseen. Joo. No niin, se olisi kisapäivän aamu Mustavuoressa. Vähän huonosti nukku, koska saattaa ehkä pikkusen jännittää. Tässä kohtaa mun täytyy sanoa iso kiitos mun sponsoreille, Bikeworksille, Leatille ja Hi-Fi Bikesille. Kiitos kun lähditte tukemaan mun tätä Suomi DH-seikkailua. Ja katsojat, muistakaa painaa sitä peukkua sillä aikaa kun mä lähdin kiipeämään trackwalkia. Melkoisen jyrkkä bermi-onkelma tässä on se, että sulla on kiitettävä vauhti tuolta hyppyriltä. Ja tässä on tämmönen, mitähän tää olisi,
3-metrinen gäppihyppyri. Mut se päätyy tuntuu tosi pieneltä tossa, koska sulla on melkoiset vauhdit tuolta mäen päältä. Täältä tullaan alas hyvällä kyydillä. Itse droppi on tommonen vajaa 2 metriä ja koska sä tiput tonne alas mäkeen, niin koko tippumismatka on varmaan 3-4 metriä. Ei se ole yhden aikana maagisesti muuttunut vähemmän luusiksi täällä. Joo, ei. So this is pretty loose and that's slippery as fuck, that turn there. Tätä vieressä. Se menee tosi niin paljon vauhtia. Yep. Oos tää teiveli, et halua keissata? Yeah, but you're coming down from there. And then you just roll this straight and pump. Tuu vaan jyrkemmäksi ja liukkaammaksi. Hyvin kova kukku. Me tullaan tuolta. Ei kun tuolta. Joo. Sitten jatketaan. Tänne näin. Yeah. Jos tää on kauhean. Hello! Sinivirta Janne. Ja sun sarja on M35. Miehet perkeleen vanha. Nuorukaiset. Ja sun numero on 58, eli tosta pinosta. Siitä. Tässä ei ole reikiä Kiitoksia. valmiiksi, nyt tosta voi reijittää. Näin teemme. Vauhtia, vauhtia! Janne, vauhtia! Kun harjoitukset oli ajettu, oli aika ajojen vuoro. Itse kisalasku ajettaisiin tästä saadun ajan perusteella aloittaen hitaimmasta. Koska Juusiain säännöt kieltävät GoPron käytön kisalaskussa, joudutte tyytymään tähän minun aika-ajolaskuuni. Se harmittaa itseäni lähinnä siksi, että onnistuin olemaan kisalaskulla melkein 3 sekuntia nopeampi kuin tällä laskulla. Tap. Voi mennä.
Meni suomeksi. Mä en todellakaan tiedä, missä toi palkintojen jako on. Mulla ei ole tuloslistoja. Ja tässä on nyt jonkinnäköinen battle, että onko se tuolla vai täällä, mutta en mä tiedä. Kyllä Eli ihan perus. Ihan perus Suomi DH-skene. Mutta lähtökohtaisesti kaikilla on hyvä meininki. Aurinko paistaa, vaikka piti sataa ja mulla palo olkapäät, että Kova. Että 6/5. 6/5. Melkoiset 5 päivää. Ensin 3 päivää Mielakassa ajamista, 2 päivää niistä Funduro-leiriä Ville Ormon coachauksessa. Ja sen jälkeen pääsikin sitten saman tien hyödyntämään näitä coachauksia, kun mentiin Mustavuoreen ja ajettiin ensimmäinen Suomi DH-osakilpailu tälle kaudelle. Toivottavasti tämä jakso on ollut viihdyttävä. Tämä on nyt toka jakso mun Suomi DH tutuksi sarjaa. Jos katsoit tänne asti, kiitoksia siitä. Muista painaa peukkua. Jos tämmöistä haluaa nähdä lisää, pistä kanava seurantaan. Muuten ensi kertaan.